Hei, nimeni on Fredrik Wells ja olen tuotepäällikkö D-Linkin. Nykyään monella alkaa olla verkkokaapeleiden lattioita, koska jo usea laite osaa hyödyntää verkkoyhteyttä. Tänään esittelemme tälle ongelmalle ratkaisun. Meidän langaton verkkosilta, DAP 1522. Laatikko sisältää CD-levyllä olevan manuaalin, muuntajan, DAP 1522, verkkokaapelin, yhden telineen ja ruuvit niin, että sen voi kiinnittää seinään. Tämä laite sopii sinulle, joka haluaa päästä pois kaapelisotkusta kotona ja muuttaa kaikki verkkolaitteesi langattomaksi N ja saada langattoman nopeuden jopa 300 megabittiä sekunnissa. DAP 1522 laitteella yhdistät helposti Xboxin, PlayStation 3, Wii tai muut mediasoittimet, jota sinulla on olohuoneessa, ja pääset eroon kaapelisotkuista, koska tämä luo langattoman sillan langattoman verkkosi kanssa. Jopa 300 megabitin nopeudella käytettäessä Wireless N-tukias. Näin voit striimata HD-videota tai pelata pelejä, online-pelejä, ilman häiriötä. Tämä sopii mainiosti meidän DIR 855 Quad-Band Gigabit-reitittimen kanssa, jolloin voit yhdistää tämän käyttöön 5 GHz taajuutta 11 N-tilassa. Mikä on mahtavaa tämän tuotteen kanssa, sen lisäksi että se on pieni, hieno ja siinä on sisäänrakennetut antennit, on se, että tämä on langaton 11N 300 megabitin silta. Liität laitteesi näiden 4 gigabit-portin kautta, portit, jotka myös käyttävät Green Ethernet-tekniikkaa, ja näin saat striimattua HD-videota tai online-pelejä ilman häiriöitä. Kytket tämän superhelposti yhdellä napinpainauksella käyttäen VPS-tekniikkaa. Jos sinulla on kysymyksiä, vihjeitä tai haluat saada minuun yhteyden, niin minut tavoittaa tuotepaalikko@dlink.fi osoitteen kautta. Moi!